vähän pitempi shorts-video. 68 tilaajan kunniaksi. Kohta on 70 täynnä. Ja tässä videossa ensimmäisenä maistelussa on kuivunut lehti. Maistetaan. Aika hyvä. Mut vähän kuivaa. Mut joo, sanotaan vaikka 2/5. Seuraavana on, mitäs täältä löytyykään täältä metsästä? Tämmöinen. Mä en muista vaan tän nimeä. Maistetaan. No tää oli parempaa kuin toi äsken. Sanotaan 3/5. Seuraavana auringonkukan pelkkä tanko. Maistetaan. Aika hyvä. Tästä voisi sanoa jopa 4/5. Tilaa ja kommentoi ja tykkää videosta. Moro!